Se on yleensä aina etuajassa. No taas Riedel, Estelle kanssa. No olis Riedel vähän aikaisemmin. Silloin me sovittiin 9:00, ei 10:00, vai 10:00. Onko tapahtunut joku onnettomuus? Ambulanssin soittaminen on nyt vähän myöhäistä, että nyt on poliisi aikaa. Tää kankilaan haluaisi mennä. Se on kaikki nää huumeet ja huumepomot ja... Eihän mä nyt pyydä teiltä muuta kuin, että te todistatte, että meillä oli tapaaminen. Kaikki pelko siitä, että joutuu raiskatuksi, kun menee suihkuun. Hän on kyllä paskamainen. Jouno myönnetään, hänellä on hyvä perse, mutta ei kai sekään nyt sentään ihan kaikkia oikeuta. Sä niinku... Käyt mun kaaliin! Simonhan ei ole koskaan pystynyt vastustamaan naista. Kampaamoalalla ei tilaisuuksista toden totta ole puutetta. Jos minä hoitasin tämän. Nyt mä tiedän mistä mun selkäkivut johtuu. Sinusta. Mä oon sielultani lääkäri. Mä olen niinku korjaava mies, en tuhoava mies. No mäkin olen korjaava mies. J'étais seul comme un enfant.